Katutahlojortikka. Sulla on kädessä tommonen lappunen, joka on siis vammaisten pysäköintilupa. Tää lainsäädäntö on viime vuosina hieman muuttunut ja ihmisillä on vähän erilaisia tulkintoja aiheesta. Niin kerropa, mikä tässä uudessa kortissa, niin mitä eroa siinä on vanhaa ja ketkä tätä oikeutettuja käyttää? No, tämä on todella tämä uusi, jonka Trafi on uudistanut tämän vammaisten pysäköintiluvan, niin tähän on oikeutettu liikuntaelinvammaiset ja monella lailla sydän- ja verisuonisairaat, keuhkovammaiset. Myös siis haluan sanoa niin, että sellaisetkin vammaiset, joiden vamma ei näy päälle. Liikuntaelinvammaisia on tietenkin suurin osa. Sitten tämä uusi kortti oikeuttaa sen, että tämä ei ole autokohtainen sillä lailla, niin että tässä olisi enää auton rekisterinumeroa, vaan että tämä kulkee niin sanotusti tämän vammaisen henkilön mukana. Joku voi olla tilapäisesti saattajana ja sitten kun vammainen henkilö ottaa tämän, niin oikeuttaa pysäköimään. Tuossa aiemmin puhuttiinkin näistä väärinkäytösten riskeistä. Sulla oli näkemys siihen, että pitäisi ottaa vähän tiukempi linja, jos mahdollisesti käy niin, että terve ihminen käyttää vaikka jättää vanhempansa korttia väärin, niin kerropa, minkälainen resepti sulla olisi siihen, että nämä väärinkäytökset saataisiin vähän aisoihin? Joo, olen voimakkaasti sitä mieltä, että koska kuitenkin lääkärithän on sen, jos tätä lähtee, lääkäri tekee sen arvion, minkälainen haitta liikkumiseen nähden kullakin on, niin kyllä mun mielestäni silloin myöskin me luvan haltijat, joilla tämä on, niin tarvittaisiin sellaista ryhtiliikettä siihen, että me käytettäisiin tätä oikein. Ja olen kyllä sitä mieltä, että jonkinmoinen sanktio, sakko tai jopa sellaisessa tapauksessa evätään koko kortti pois, jos sitä toistuvasti käyttää väärin. Kyllä mä oon siltä kannalla. Kiitos.